metrin päässä ja katselen. Yhtäkkiä, niin kuin joku näkymätön käsi alkoi mulle ihan vieläkin selkäpiitä karvi, kun mä ajattelin, että yhtäkkiä alkoi niin kuin tapahtua tyhjästä niin kuin jotain. Ja yhtäkkiä alkoi näkymään niin kuin olisi luu kasvamassa alaspäin yhtä aikaa. Siis ajattele ensin, kun sillä ei ole mitään tässä, tulee polvet. Mä sanoin, että ei tämä voi olla totta. Mä menin sinne eteen vielä katsomaan. Ihmiset alkoi ihan hullaantumaan, tulemaan sinne eteen, mutta hän sanoi, että hei, rauhoittakaa tämä tilanne. Ja niin siinä sitten ensin, kun alkoi jalat kasvaa näin, että tuli lumpiot yhtä aikaa, ei että yksi tuli ensin ja toinen. Ihan simultaanisesti. Ja sitten alkoi mennä alas ja alas. Mä muistan, minäkin olin niin jotenkin ajattelin, että onko tämä jotain trikkiä, mitä tämä on. Mä menin kokeilemaan sitä jalkaa, sen pojan. Ja se oli lämmin. Siinä oli vielä, siinä oli niin kuin jo kudokset ja liha siinä. Nahka päällä. Nahka päällä. Mutta ei ollut vielä jalkaterää. Ja sitten se kasvoi ja mä arvioisin, että noin 4 minuuttia siihen meni. Ja yhtäkkiä sitten se tulee tuohon jalkaterään kohtaan ja sitten se pysähtyy hetkeksi. Ja sitten siellä ihmiset vaan kiitti, ja tämäkin amerikkalainen, mä muistan vaan sanoa, thank you Lord, thank you that you're going to finish the work you started. Ja niin sitten alkoi jalkaterä, ensin kantapäät, ja sitten alkoi tämä jalkapöytä, ja sitten varpaat, ja sitten varpaisiin vielä kynnet. Joo. Ja kaiken ton sä näit itse. Minä itse olin siinä katsomassa metrin päässä. Ja tämä oli niin uskomaton asia siis siinä mielessä, että mä en ole koskaan nähnyt tuommoista luovaa ihmettä. Joo. Ja sitten kun se poika alkoi katsomaan, että mitä mulla on tapahtunut, isä oli tossa, alkoi hyppimään ja porukkaa tuli sieltä takaa ja meni tuoliakin rikki, kun kaikki halusi nähdä. Ja mä uskon, että Jumala antoi mun nähdä tämän jotain syytä varten, että mä niin kuin voisin uskoa, että on suurempi, että ei ole mitään mahdotonta hänelle.